Käydään tuolla Leppälahdessa vetäisemässä yksi tempoajo reitti ensimmäistä kertaa tällä uudella pyörällä. Mä virittelen siihen vielä aikaa jo tankoja ja muuta kivaa, niin kuin paraneeko aika myöhemmin, mutta tosiaan Leppälahdessa on semmonen tempoajo reitti, jota olisi tarkoitus sitten käydä vähän testaamassa ja mittailemassa, että minkälaisia aikoja sitä itse pääsee. Thank you.
Hämeenlahti tempoajon ensimmäinen osa suoritettu tuolla tota matkaa. Näyttääkö tuo vielä tota, eli selkeästi anaerobisen puolelle tämä treeni ja kuormitus 269, palautus. Siinä pitäisi olla tota, ihan tommonen vauhdikas